Miten reklamaatio tehdään? Reklamaation tekemistavasta ei ole yleensä säädetty laissa, joten sen voi valintansa mukaan tehdä joko suullisesti tai kirjallisesti. Poikkeuksena on esimerkiksi matkatavaran vahingoittuminen tai viivästyminen lentoliikenteessä, jossa valitus pitää tehdä kirjallisena. Monesti yritykset tarjoavat kuluttajille erilaisia vaihtoehtoja olla yhteydessä asiakaspalveluun, esimerkiksi puhelua Sähköpostia, nettisivuilla olevaa yhteydenottolomaketta, chattiä tai mahdollisuutta tulla liikkeeseen. Sähköpostin ja nettisivulla olevan lomakkeen ohella yrityksen tulisi tarjota asiakaspalvelua puhelimitse. Lisäksi asiakkaalla pitää olla mahdollisuus lähettää yritykselle postia. Eri reklamaatiotavoilla on omat etunsa. Myyjän liikkeessä käytäessä on mahdollista saada asia hoidettua heti. Esimerkiksi virheellinen tuote voidaan vaihtaa virhettömään. Puhelin asioinnissa vastaus saadaan heti, ja siinä voidaan tehdä tarkentavia kysymyksiä. Jos asia ei ratkea välittömästi, joko liikkeessä käymällä tai puhelimessa, kannattaa myyjään olla yhteydessä kirjallisesti sellaisella tavalla, että viestit on mahdollista tallentaa, esimerkiksi sähköpostilla. Kirjallista yhteydenottoa kannattaa käyttää aina silloin, jos haluaa saada viestinvaihdon talteen. Samoin kirjallinen yhteydenotto on sopiva, jos myyjälle pitää lähettää erilaisia tositteita ja asiakirjoja. Kirjallisen reklamaation tekemisen apuna voi käyttää kilpailu- ja kuluttajaviraston reklamaatioapuria tai viraston sivuilta löytyviä valituslomakkeita. Kuluttajan ei tarvitse vielä virheilmoituksessa esittää vaatimuksiaan, esimerkiksi virheen korjaamista, hinnan alennusta, kaupan purkua tai vahingon korvausta. Riittää, että kerrotaan virheestä riittävän tarkasti. Reklamaatiota tehdessä pitää muistaa, että yleensä myyjä ei yritä huijata asiakasta. Kannattaakin käyttäytyä asiallisesti ja rauhallisesti. Reklamaatiossa on hyvä keskittyä olennaiseen, sillä turha rönsyily vie huomion pääasiasta. Asioista kannattaa kertoa rehellisesti ja pitää vaatimukset kohtuullisina. Jos kyse on todellisista maksetuista kuluista, silloin voi vaatia vain ne kulut, jotka on maksettu. Jos kyse on sellaisesta vaatimuksesta, jonka suuruus on arvioitava, esimerkiksi hinnan alennus, kannattaa vaatia hieman enemmän kuin mihin on valmis tyytymään. Tällöin on neuvotteluissa mahdollisuus joustaa alaspäin, ja toisaalta myyjä ei maksa enempää kuin on vaadittu. Vaatimuksen tulee tinkimisvarankin kanssa pysyä silti kohtuullisena. Esimerkki. Asiakkaan matkapuhelin on pudonnut ulkona vesilätäkköön. Puhelimelle on otettu erillinen tuotevakuutus, mutta asiakas yrittää saada puhelimen korjattua laitteen takuun perusteella, eikä muista kertoa puhelimen kastumisesta. Kosteusvauriot huomataan puhelinta tarkastettaessa ja takukorjaukseen ei suostuta. Asiakas yrittää seuraavaksi saada korvausta tuotevakuutuksesta ja kertoo vasta tässä vaiheessa, että puhelin putosi vesilätäkköön. Vakuutusyhtiö saa tiedon siitä, mitä takuukorjausta yritettäessä oli kerrottu, eikä vakuutus ristiriitaisen kertomuksen vuoksi korvaa vahinkoa. Kuluttaja häviää jutun kuluttajariitalautakunnassa.